Täysin. Mission. Kulak-vision uutisista hyvää päivää. Aiheitamme tänään. Lameragradin presidentti Ronald McScrooge esittelee tänään tulevan hallituskauden toimintasuunnitelman. Hän tyrmää vastapuolen väitökset vastuuntunnottomasta johtajuudesta. Lameragradin valtion 6-vuotisjuhlien kunniaksi presidentti McScrooge esittelee kansainvälistä kunnioitusta herättävän mediaprojektin. Kulak-vision toimittaja Janos Poterminko on tavoittanut presidentti Ronald McScroogen vaalikampanjansa kiertueelta. Janos, ole hyvä. Kiitos Jaroslav. Olemme täällä Lameragradin kivenprosessointilaitoksen edessä. Vieressäni seisoo Lameragradin presidentti herra Ronald McScrooge. Herra presidentti. Mitä helvettiä se tuolla kuorma-auton takana tekee? Herra presidentti, miten kommentoitte vastapuolen syytöksiä valtion huonosta ylläpidosta? En tiedä mitään. Mitään. Ainoa asia, jonka luulen tietäväni, muistaakseni, on se, että me juuri lahjoitimme valtavan summan rahaa Lameragradin kivenkäsittelylaitoksen projektiin. Kyllä te journalistina tiedätte nämä asiat. Tiedättekö? Tiedättehän. Herra presidentti, vaalipuhetilaisuudessanne ei ollut ainuttakaan puoluetoveria paikalla. Onko suosionne laskussa? Herra presidentti, mikä on kansainvälinen yllätyksenne Lameragradin kansalle? Onko edes sellaista? On. Teen TV-sarja. Minä olen Jaroslav Halmaster Jyvästä. Hei guys! Seuraavaksi Lamerfest!